näin on Tomi. Mulla on täällä kuvan kaunis Rouva Räikkönen haastattelussa. Onnittelut Minttu vielä naimisiin menon johdosta. Miltä tuntuu olla Minttu Räikkönen? No kiitos, oikein hyvältä tuntuu. Oletko tottunut jo siihen, että nimi on muuttunut, että ei ole enää Minttu Virtanen, vaan Minttu Räikkönen? Kyllä se pikkuhiljaa alkaa tulla ihan luonnostaan se Räikkönen. Sut nähdään usein täällä varikolla seuraamassa kilpailua. Kuinka tärkeää se on sulle ja toisaalta Kimille, että oot täällä paikan päällä? No on, kyllä se on meille molemmille tärkeää, että ollaan koko perhe täällä Kimin tukena. Millainen se sun rooli on täällä kisaviikonloppuna? No mun rooli on olla vähän siellä taustalla ja tukena ja ei tarvi ihmeitä tehdä, mutta olla paikalla, niin se on jo iso asia. Minttu, Ferrarilla on ollut vähän vaikeaa, mutta nyt täällä Spaassa ja Monzassa on luvattu, että voidaan odottaa aika paljon. Mitä sä itse odotat tältä kisaviikonlopulta? No siis kyllä me lähdetään odottaa sitä paalupaikkaa tänään ja voitto olisi aika hieno täällä Lempiradalla. Ehdottomasti. Ja nyt me ollaan viikonlopun aikana seurattu Kimiä täällä varikolla, niin naimisiin on tehnyt hänelle hyvää. Nimittäin hän on jotenkin paljon rennomman oloinen ja toivotaan, että se tuo myös tulosta ja sen odotetun paalupaikan. Kiitos Minttu haastattelusta. Kiitos.